Spike down. Spike retrieved. Last player standing. Mä pääsän tosta kohtaa tapettua kaikki. Lol. Mä seisosin keskellä. Flawless. Mä yritin nappaa asetta. Oh my god. Menettiin. Kukaan ei päässyt edes noiden raivien yli. Sorry, friend. Don't hold back. Be fresh, yeah. Suppress it. Enemy spotted. A. Unavoidable. Ah, you did too. Miten se osu noin hyvin? Jaa. Sieltä hienosti. Mä tein tuos meidän päästä sen. Last player standing. Ei mitään ideaa. Varmaan siellä heaven window, mikä ikinä vittu onkaan. Tuleeko se nyt hakemaan? Vaikuttaisi siltä, että ei. 30 seconds left. Ten seconds left. Kato, plantti vielä. Ahead! I planted. Tää on niin vitu paska ase! Jep. Mä tein maksimaalisen vahingon heille. Kyllä. Hyvä tätä. My power does not ebb. Ask for aid and you shall receive. Condor asks for aid. Seekers have it. And Rohan will answer. Mun piti tänään katsoa sitä House of Dragonia. Mä katoin siitä ennen. Mä jäin ruoan. Joo, subscription, niin sit tota... Täytyy katsoa sitä. Ei perse. Sorry. 108. Peppuun. Ei se mua ampunut Peppuun oikeesti. Standing. Spike down A. Tietenkin samaan aikaan. Tulee sieltä. Reissi tulee sit. Joo. Proser. Hyvä. Viimeinen laukaus meni ohi siitä. Laukaus. Niin. On my way. Rondis. Tere. Joo. Joo.
Just ihan kun tää olis, kun tää Phoenix kuullu kans mun. Vittu, se ootkin sinä! Mä heitän puukon katata. Voi vittu, siellä oli kyrpä. Last player standing. Vittu! Look at me. I know that I am by your side. Sinne meni rahet. Sinne men. Varmaan se oli tuolla valmis. Me mentiin aika nopeasti. Pysähdyttiin vaan se cypheria varten. It's down. Guns up. Oli se BL. Mä suppressasin 4, eli kaikki oli tyylisiä. Ei, ei mulla ollutkaan spikea, se on. Spike down A. One enemy remaining. Pirsu. Se tulee sieltä takaa. Right. Sieltä mistä kaikki, minne kaikki kuoli. Nice. Oho. Miks sä vaan heitit sen menee? Onko meni vain ääntää panee vaikka se kieltä? Tai jos itse et sulle son se. Joo joo. Mutta mä voin mennä, mä en tiedä se neon oli ei kuollu. Mä ajattelin, että se oli tommonen, oho vittu mulla oli tää. Mä se, että se menee. Jos painaa F ja G, niin se heittää vaan suoraan spikeen. Kun F se plänttää ja G se heittää. Mä voin sen, mä en tiedä, että se neuvoi. Fire in the hole! Varokaa. Hoi! I'm pissed! Last player standing. Spike down A. Oi vittu, mä pelästyin. Herra jumala, niin mäki. Even with numbers, anything can still happen. Remember that. I'm saving. Oi ihan kakka. Mä olen köyhä pylly kakka Maria. Mä lähden tekemään omia omaa juttua. Köyhä. Pyllyssä ei ole enää voimaa. Onko tää yöntä rahaa? Mä voit yks round. Ok, vittu, mä lopetan tän pelin. Mitä tapahtuu? No, mä kuolin. Heti. Kai kattanut taakse. Minne suuntaan? Varmaan balkoni. If you're gonna buy a gun, then shoot me.
Attack when they're suppressed. I cut their options, they make mistakes. Mä ammuin sitä vielä päähän. Mä en tiedä, mikä asia mulla oli. Vandal? Jotti äsken. En mä tiedä. Jonkun asian mä olin tossa matkan varrella. Mä tiedän, että se ainakaan oli Marshall. Heitit Marshallin pois. Joo, mä otin jonkun asian siitä. Mä en mitään hajoa mitään. Se oli joku... Joku pyssy. Mittari ase. Mitä? Ota, mä ressaan sut. En mä ressaakaan sua vielä. No, kunhan sä oot laittu se seinän. Sä oot ressaa koko ikinä sun edes. Mä. Lähemmäs! Mitä teet? No. Liikkuu. No pystyt liikkuu samaan, kun se ability menee päälle. Joo. Mutta... Tiedä vittu miten. No, mä en tiedä kuinka lähellä siinä pitää olla. Mä luulin, että se voi ressaa. Kävelet vaikka se kiinni. Ne on niillä loppuja. Varmaan todeksi se haluu heveni. Kuhan teillä on kaikki paikat kiinni? Joo, hyvä rus. Kato just se. Ei tarvi. One enemy remaining. Ei vittu, siellä se pääs sinne. Joo, saa ylhäällä. Älä mee kurkkiin, rus. Se näin, se näin. Hyvä. Se droppa sopii jonnekin. Minä se menee? Asetti opin tohon. This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Anyone else feel like that? I need a drop. Okay. Ooh. Thanks. What? Damn. Oh, this is obvious. Oh, Salon. Ei, mulla on kyllä varaa. Jos se... Sit kun ollaan left. Clear to engage. Weapons hot. Get out of my way! Teidän pitää mennä sinne, tai sä juokset tuohon teleporttia vitu kovaa. Ei! Okay. Minkä. Katsotaan. Joo. Hyvä. Ne tulee! Onks ne molemmat? Joo, teleportti tulee yks ainakin. Teleportti tulee ainakin yks. One enemy remaining. Hyvä. Vika oppi, älkää minkä purkkii sitä. Jäätte vaan niinku vai... En tarvi nähdä mitään, niin jäätte vaan odottaa jonnekin. Joo, se tulee metsästä spawnista ja niitä spawnista. Ei tarvi haastaa. Ei voi voittaa, mutta sen pitää muuten olla ihan vitun vaarallista. Okei, nyt te voitte lähteä yrittää teleportille juokseen. Ulko käteen. Mä en ei! Joo, sä juoksit sen puukoon. Mä juoksin. Ei, sä juoksit aluksi sen pakkoon. Never show weakness. Ever. Hyvä yritys. Se on hienon näköistä. Elää. I can fight. What do you want? Teimme sen! Joo, siis se oli pelkästään T2. Hitting when they're not looking. Mä olin laitettu sen, ne on kurkistaa tuolta, se onnistu. Joo, mä katsoin kans, että se ei onnistu. Ei se onnistu. Phoenix halus välttämättä tulla sieltä esiin. Jos olisi siellä taas. Ui, jäti. Voi vittu, mä sain. Obstacle removed. Why? I'm pissed.
gun. Ui, reissi on siellä. Oh my god. One enemy remaining. Hyvä. Spike down A. Tappakaa, voi vittu. It's Maya. Now get out. Last round in the half. We cannot keep our group after this. Send on. Pingu on vähän niinku pingu, mut se on sinister. Mitä? Sinister pingu. Jep. Niillä ei enää kukaan. Kill all your opponents. Tulee varmaan se bot. Reloading. Feeling set. Up on me. No one walks away. What's the name of your reset? Come on, let's go! I need a reset. Hei hei! Hyvä! Miten? Ui, sori. Oli vähän liian hidas. Ai... Oo, ai tässä on tällainen. Sama plääni vai ei tarvitse kurkkiä minnekään? Sillä on vitsi se oppi. Se kyllä ampuu mut guardia, niin sillä on varmaan oppi. Piilopaikka. Tulee. Tulkot. Näkyy ase jo. Hyvä, hyvää työtä. Me tultiin tässä, me oltiin 5-0 häviä, nyt tää on 6-6. Oli myöskin ressi, jos olisi nähnyt jonkun matkalla, että olisi myöskin ressassa sen matkan varrella. Ei, mä sain sen vasta tosta ikasta tapoista. Ah, eiku okay. Siit plantista sain sen. Aa, okei. Okay. Miks mä tänne tulin? En mä täällä halua olla. Äkkii pois. Mä äkkii pois. Hyi! Mä en osaa yhtään puolustaa B:lle. Bye bye! Eiku siis A:lla. Mä menin tänne B:lle. Oi, shippail! Perse, hyppää. Maksa for kala. Mikä meillä oli aikaisemmin? Kalabaka. Niillä on kans potato HD. Jep. Ei ketään alla. No täällä. Tapas se hyvää. Seuraava. Ei mä pystynyt, mun loppu ammukset kesken. Mä tiesin, että se tulee meidän luulit meihin flashaa, mutta en ehtinytkään. Siinä oli kylmähermoista klassikammuntaa. Mä niin hupsen, mä voin katsoa tätä, jos mä haluan ammua kauas. Voit tuvata, tuvata. Eikö tuvata? Vittu perse, saatana, kikkeli, pippeli. Vittu. Vittu. B. Spike down. Spike B. Joo, no saitin. Hyvä siinä, pingu. Tapas se, vittu. Spike planted. Se tulee sua vastaan sit. Oi. Oi, sä osuit sitä päähän. Kyllä. Oi, kikkeli. Tulee just sieltä ylhäältä. Tulee Tango
Joo, se Phoenix tuli sieltä, mä en tiedä mistä on muuta. Reis tulee ylhäältä. Tuolta. Aa. Ai totta. Niin Reishän se oli. Mulla meni Phoenixin Reis sekä sillä ollut siellä. Noin. Ehit vielä. Tiedä sä ehkä just ehit. Ehit. Ei! Mä oon saattanut puhua vähän aikaisemmin käteen. Oli just se viimeinen milli. Milli, jep. Tarvitsi joku jotain? No. Voisi ottaa Guardiani. Joo, tässä. Oi. Guardiani. Ja tässä. Spekupakuume. Joo, mun meni mun vuole. Mä voin mennä tänne. Vittu. Mulla meni mun wallin laittoi ihan kaikkea järjestetään. Sitten päästään ne pitun nopeen tänne site. It was my bad. Tulee B:lle. No. Oi vittu. Lol. Spike spotted B. Voiko joku katsoa taakse? Hee. Ai persä, siellä on Reisi. One enemy remaining. Deploy. Tosta lentää. Vittu. Last player standing. Vittu mä missäsin, kun tossa on joku vitu ylämäki. Oi, mistä paljon? 30 seconds left. Joo, Suhumis vaan leiju tos ilmassa. Mäkin näet tos paljon tämän. Don't stop fighting. Robo you must keep going, even if you're the only one. Jeesus, Robo. Robo taas. Tää vitun ylämäki tää on kusi mun aimin. Kun tässä on tämmönen vuttu. Jep. Vittu. Tää oli myös mun moka. Mä otin aseen ja mä huomannut, että se ei ollut täytyy ladata. Mä kuolin. Vittu. Lähti vissiin takas. Aha, se on taas mua päähän. Ykkösen, mut Jetti 101 se tulee B:lle. Vittu. Cypher tulee sieltä. Yeah. Last player standing. Oi. Spike planted. Toi vitu perse tuli just tohon eteen. Saatanaa. Jetin tuhnu vaan tuli naamalle. Stand tall. We are Valorant. We are fighters. Mä en tiedä mitä se teki. Oli vaan, se vaan hengas sen. Se vaan hengas sen. Joo, kun se lähetti sen. Jep, se tappoi sen yhden Phoenixin. Sen jälkeen, kun sä fightasit, mä en tiedä kuka sua tuli vastaan. Mikä on se Cypher? No, sit se vaan lataa siellä. Ei liikkunut tän hiireä. Ne tulee tästä. Tulee toi. Ne on jo jossain. Silloin oppi. Hyi. Ne on tullut. Vittu, mitä mä täkää? Kyllä täältä loppuja longista. Voitteko tulla longista? Älä kurkkaa sinne, silloin oppii.
enemy remaining. Älä kurkkaa, älä kurkkaa, se kurkkaat me hävitään tää. Onks mä en voi itse kurkkaa tota oppii. Hoi! I'm pissed! No nyt kurkkaa! Reaktio. En mä ehtiny. Niin, sä kuulit, miksi sä teet noin? Activating kill mode. Oho, en mene. That's a joke. Kill mode is default. Mä säästin rahaa, mut... Jää. Yeah. Sä kurkkaa, se tulee ultoneen sieltä. Sit se tappaa meitä nopeesti. Koska se vaan se oppin, se ei tappaa meitä molempia. Ja silloin ei saa kurkkaa, muuten me hävitään. Katko on juoksuja, niin oliks ne vaan sinä? Kerto. Joo, saattoi olla äsken jo. Aa, no hiljaa. Näyttää paskaa. Joo, mä joudun jättää kattoon. Joo, onko sitä meidän kuulee? Mä tuun. Spike down A. Sinä. Oli minä, joo! Tulkaa tänne, täällä on plantti. Spike planted. Joo, joo. Meillä oli sota täällä. Toi lähtee oikeelle, voi lähtee kattoo ylös. Jeetti saattaa ylös. One enemy remaining. Hienosti. Se on tää. Okei. Mitä vittua? Miks mä osun siellä? Me vaan ottaa... Tässä. Hyvä. We good. Together, we will bury them under their transgressor. Mä tiedän. Mä olis tappaa ton jetti vitupaa aikaisemmin. Mä jätin sen 5 ammusta. Mä kulttasin ton. Ja tapoit Neonin. Ja Cypherin. Ja sä tois tappaa sen Cypherin, mäkin olisin kuollut saleen siihen. Joo, ja ton tota, mikä toi on vittu? Reissi? Phoenix. Get out of my way. Phoenix. Yeah. Neonil oli vielä oppi. Enemy spotted B. Ah, tulee tänne, tännekin tulee jälkeen reissi. Hyvä. Ah, joo, mut jetti, ultava jetti on täällä, reissi on täällä. Jetti kuolla. Cypherkin on täällä. Joo, niin ei kuitenkaan oo sitä vittu. One enemy remaining. Reissi on tuo tunnelis. Reissi on tunnelis, varo, se on ihan vasemmalla, kun sä menet sen sisään. Sä voit heittää sun molon sinne. Onnes. Joo. Ai vittu se! Sori, mä missasin mun ekan shotin. Mola otti sua nassuun. Joo, mä missasin mun ekan shotin. Haluatko sä oppia mulla täydet rahat? Vaikki. Vai haluut sä tän opin? Sä saat kyllä tän opin, jos sä haluut. Saanko se ruusu kaikki abiin? Mä voin kyllä ostaa sullekin. No sain, sain sen. We have everything. Ohoho! Oppi boy! Niillä on reisulti, niillä on reisulti ja cypherulti. Älkää kuolko lähitaistelus. Nähti! Siellä on vielä joku. Varma laita. Oi. Oi, kaikki kolmisia, kaikki kolmisia. No, ne saa sidein, kun te kautta tolleen. Ne oli kaikki balkanista. Joke's over! You're dead! Nätti, hyvä. Spike down, B. Hyvä, ruusu! One enemy remaining. Hyvää työtä. Tää oli vaan me kolme saatiin hilleen. Aika hyvä. Nyt
voitin sen neonin. Jep. Kuka se toinen oli siellä? Toi Jetti. Hyvä se. Se oli kans se joku, mikä vittu taas. Miks mä unohan Phoenixin, kun mä ite pelaan tätä? Joo, no ihan broke paitsi Jetillä. Olisikohan se sieltä? Ei ne varmaan enää tuu. Sellainen joku tuli. Joo, tänne pojat tulee. Aalle tulee ainakin reissi. Se ei varo mun flässii. Spike down A. I need backup. Täällä on Spike. Tapas se ruusu. Hyvä. Enemy spotted me. Varo. Mihin se meni? Mene takaisin, tuu kiertänne vaan, kiervaa tänne. Me voidaan riiteikkaa kolmista ja kahta vastaan. One enemy remaining. Ja varsinkin kun ne tulee takaisin tänne. Oi, joo. Se loppi. Se on tuolla. Se on 40 sekuntia, kunhan ette kurkkaa tonne. Täällä singolla on kurkkaa. Ai vittu. Nyt sä voit mennä, kyllä sä voit mennä. Se on sieltä, eikö se ole vielä? Siin. Ammu! Hyvä! Ota oppi! Mä niin! Hyvä! Move in after I strike. Heitä kertoo. That's when they're weak. Missä Toastina? Nyt Toastina voi ostaa. Joo, Toastina voi ostaa. I can buy for you. Kiitos! Mä voin ostaa tolleen. Rupee toastaamaan. Toastis rupee toastaamaan. Ääni tulee sinne. Joo. Olis pitänyt laittaa se vitun stunni. Ja muuten tuli kaikki sieltä näin kolme tyyppiä. Enemy spotted me. Vittua, mä luulin, että se oli Kai, mutta se oli kerta Phoenix! Laita karttaa. Silo on. Hyvä. Miks te kurkikii toi teremokki? Mutta mun tuleruusu, mitä sä teet? Nyt sä taas unohit tän. Mitä vittuu? Sun pitää tulla, kun se fightaa. Joo, mä ehtinyt. Tää et ehtinyt. Not that I need to, of course. Nyt me ollaan vähissä rahoissa. Mulla on rahaa. Mä voin ottaa guardiania ottaa jollakin. Joo, mä mietin. Mullakin on vähän rahaa. Joo, ruusu ostamaan. Thank you. Ei sitten. Oi. Ups. Ei ketään taaskaan täällä. Vel, on ainakin reissin kuullut tota. Oi vittu. Ai saatana. Come on, let's go! Mitä vittu? Ei varmaan vittu nähnyt. Tappakaa ne, se on vielä jetti, se on vielä jetti. Oi vittu! Ei! Vittu Reina. Okay. Kato se sitten, mä katon tänne. Joo. Joku lähti juoksee. Se tulee, toisen se tulee. Joska. Ei teleporttiin. Teidän pitää roteittaa. Tehdään tappaa teidät sinne teleporttiin, kun tuutte sinne. Spike planted. Ase. Me. Vittu 139. Joo, olit vähän myöhässä.
millisekunti, sä tosi vähän aikaisemmin. Once more into battle. I'm not. Sit sä ois tehtyn, se ei sit ehtinyt ampua sitä toista ammusta. What do you need? Joo. Joo, vois mehän voittaa se Phoenix muuten, mitäs pitäis tehdä olla 3-1. Mulla on rahaa. Thank you. Täällä on taas. Happi on perse, mä tunnasin itteni. Vittu! Last player standing. Se olikin tos toi. Jäi. Spike planted. Joke's over. You're dead. Nyt loppu vitsit. Ei jehi, mä joudun mennä balkanista ja ottaa se opin vastaan. Flashback. Attackers win. Se meni hyvin, kun se enää meni. Noustiin. Aluksi lähti, aluksi oli pyllyst, sit me tasotettiin, sit se oli sellaista tasasta taistelua. Jep. Joo, me hävittiin 3 vikaa roundia, meillä oli 5 voittoputki. Fuck. Jep. Meni hyvin, mut sit kun toi Reino vähän tekee vähän mitä sattuu, Joru tekee mitä sattuu. Siis Reinolla oli jotain